Hei! En nähnytkään sinua siinä. En nähnytkään, että hyppäsit vittu suoraan eteen. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään taas visaillaan. Homman nimi on se, että mulla on tässä kolme eri kategoriaa. Jokaisessa kategoriassa on siis kolme eri asiaa, mitä sun pitää vihjeiden perusteella arvata. Okei. Okay. Ne kategoriat on elokuva. Okei. Okay. Sitten on jokin esine tai okay. asia. Ja sitten on henkilö. Ja sä saat nyt vaikka päättää, että mistä lähdetään liikkeelle. Mä unohdin. Otetaan se eka elokuva, sen mä muistin. Otetaan se. Elokuva. Joo. Aloitetaan vaikeammin. Ja... Joo, no se on... No, en tiedä, onko... Vittu, tää kahisee mun niskaan, tää vittu puu. Tässä on siis... Kolmen pisteen vihje, kahden pisteen vihje ja yhden pisteen vihje. Joo, tuttu visailu. Joo. Pistele. Ja tota, sovitaan, että... Puolet. Niin, no puolet. Pisteistä. Mä en tiedä, paljon näistä voi saada. Montaa niitä on? Niin, 9. Ja eli sama 27. Sama kuin kaupunkivisassa. 9. Oh, siinä on kanssa 9. Joo, pistet tulee. Mulla on hyvä muisto. Eli kategoria on elokuva. Joo. Ja kolmen pisteen vihje. On. Tositapahtumiin perustuva elokuva sai ensi iltansa vuonna 1997. Teksasin moottorisahamurhaaja. No ei, mutta hyvä veikkaa. Oliko se joskus 70-luvulla? Joku niistä on niitä. On varmaan joku tullut tonakin vuonna, koska... Tuli niitä... mieleen. No. No, hyvä arvaus. Kahden pisteen vihje. Tämä hyytävä teos on ensimmäinen yli miljardin dollarin lipputulot kerännyt elokuva. Teksasin se moottorisahamura? Tosi tapahtumiin perustuva. Titanic. Lukitaan. Joo. Se on oikein. Onko? On. Jes, koska hyvä. Hyytävä. Ja sitten mä ajattelin miljardi. Mikä voisi olla semmoinen, mikä tunnettu? Sitten 2 pistettä. Kova. Jee. Yeah. Eteenpäin. Toinen elokuva, kolmen pisteen vihje. Elokuva julkaistiin vuonna 2006 ja se on sarjansa kolmas elokuva. Spider-Man. No ei. Hyvä, veikkaus kyllä. Kahden pisteen vihje. Joo, mulla on kahden pisteen vihjenä Turun Sanomien Päivi Valotie. Sen kommentit elokuvasta. Miehen kunniaa mitataan sillä, miten hyvin hän on onnistunut nolaamaan kilpakumppaninsa. Naiset ovat pikkupukeisia palkintoja, pelkkää kauppatavaraa siinä, missä autotkin tässä sovinistisessa, rasistisessa ja typerää piittaamattomuutta ihailevassa elokuvassa. Tää vittua. Ei sano mitään. Joku vittu teräsmies. Tiedä. Ei tainnut olla. No ei ollut. Ei ollut teräsmies. No, viimeinen vihje. Nyt mä arvaan. Yhden pisteen vihje. Vauhdikas elokuva, jonka tapahtumat sijoittuvat Japaniin. Vittu, tää on Tokyo Drifti. Fast and Furious. No on se Tokyo Drifti, kyllä. Arvaa mitä? No. En valehtele, mutta siinä tokalla vihjellä, niin kun mä mietin tota, noita sun vihjeitä, niin mä mietin, että voisiko se olla joku, niinku, just nyt Fast and Furious tai joku autoelokuva, mutta sit mä ajattelin, että vittu ei oo. Mm. Että se on joku. No ois. Vittu Liisa ihmemaassa. Mm. Näin yksi piste. Oli niin hauska toi artikkeli, mikä oli kirjoittu. Oikein hyvä. Sovinnista rasistinen. Kolmas elokuva ja kolmen pisteen vihje, Edvin Laineen ohjaama ja Juha Nevalaisen käsikirjoittama elokuva. Pahat pojat. Hyvä veikkaus, mutta vituiksi meni. Eli ei ollutkaan niin hyvä veikkaus. 2 pistettä sai ensi iltansa samana vuonna, kun Albert Einstein kuoli. Vittu, arvan muistaaks mä yhtään milloin se kuoli. En mä muista milloin. Mitä vittua? Mä luotan suomalaisia. Helmiä ja sikoja. No, ei. Pisteen vihje. Elokuvan hahmoja ovat muun muassa Vilho Koskela, Urho Hietanen ja Antero Rokka. Vittu, Vares. Ei. Mitä? Rokka. En mä tiedä. Ei joo, mä ajattelin, että vittu. En mä tiedä. Tuntematon sotilas olisi ollut. Voi vittu. Ei saatana.
suomalainen elokuva kuitenkin. Että jäljellä oli. Mutta oli ihan päin vittua. No Einstein, kun oli 1955. Mä olisin sanonut, että joskus 1990 jotain. No, ei se auttanut, se ei auttanut yhtään. Meillä sulla on nyt 4, 3 pistettä. 2 ja 1. Sitten seuraavaan kategoriaan otetaanko esine tai henkilö? Otetaan henkilö. Ei kun esine, vai esikö ne elokuvan? Esine asia. Ja 3 pisteen vihje. On. Jaettiin ensimmäisen kerran 1893. Mikä tää vitun palkinto on tai elokuvapalkinto Jenkeissä? Mä sanon se. Mikä se on? Ai Oscar. Just se. Se palkinto. Ei. Okei. Okay. Ois voinut olla. Ois. 2 pisteen vihje. Esineen koko on kasvanut vuosien saatossa ja se painoi 2010-luvulla noin 15,6 kiloa. Stanley Cup-palkinto. Ja se on aivan oikein. Onko? On. Nois. Mä ajattelin, kun kasvaa. Joo. Niin Stanley Cup kasvaa. Niin se kasvaa. Paitsi enää. Ei, mutta... Niin, mutta kasvo. Joo. Vittu, jos se kasvaisi vieläkin, niin ei sitä jättäisi koko kasvaa. Se olisi sellainen torni. Hei, saanko mä 2 pistettä? Toi oli... 2 pistettä. Joo. Niin mulla on 5. Joo. Eli 9 puuttuu. Kaikki tulee muuttuu. Toinen esine. 3 pisteen vihje. Sen näkee noin 6 miljoonaa ihmistä vuosittain Säätyjen salissa. Missä no, salissa? Jo. En sano enää. Säätyjen. Sääty. Mikä oli sääty? Siviilisääty. Asia, minkä näkee 6 miljoonaa. Kirjoituskone. Ihan hyvä. Se oli kyllä hyvä. Paras veikkaus. Ei vissiin mennyt. No ei. Okay. Otetaan 2 pisteen vihje. Esinettä suojaava lasi on saanut päälleen esimerkiksi kakkua ja keittoa vuonna 2024. Se on toi Mona Lisa. On. Onko? Oikein. Yes. Kyllä. Mä nyt ajattelin, että olisi. 8.7. Kyllä. Ei mulla tullut mikään vittu taidemuseo mieleenkään. Niin. Mulla tuli mieleen sali, missä on... Kirjoituskone. 7 pistettä. No sanotaan nyt vielä, että nämä ei ole mitään niin kuin... Nämä on niin kuin kuuluisia asioita. Joo, näköjään. Ei ole mikään. 3. esine, 3 pisteen vihje. Se on kokonaan kultaa ja siinä on 444 eri jalokiveä. Faaro. ei ollut faaro. Hyvä. Aina kannattaa veikata. Äiti sanoi, että aina kannattaa yrittää. No niin, yrittänyt ei laiteta. 2 pisteen vihje. Kun se ei ole käytössä, se on yleisön nähtävillä Lontoossa. Joku tiibetiläinen kultamuna. Tiedä. Ei vittu mitään hajua. No, tää on vaikea. Okay. 1 pisteen vihje. Englannin restauraation jälkeen vain 6 brittiläistä on pitäneet sitä päässään. Kruunu. On. Kruunu. Hyväksytään. On. Kyllä. 8 pistettä. Kulta ja timanta. Olisi pitänyt arvata kruunu. Pyhät, mä haluan pyhän kruunu. Edwardin kruunu. Pitäisikö hommaa kruunu? Miksei kukaan käytä? Miksei tuu muotiin niin HML myyntiä kaikkelle sellaisia muovisia kruunuja? Että se tuli sellainen uusi on muotia. Niitä lasten lelukaupassa. Niin. No onko enää niissäkään paljon? En ole nähnyt. En ole kyllä käynytkään. Ei vittu lelukauppa joo enää, kun vittu kaikki on konkurssissa. Sitten mennäänkin. Mitä sulla on pisteitä? 8. Viimeiseen kategoriaan. Joo. Ja mun pitää saada 5 pistettä. Viimeinen kategoria, eli henkilö. Ei saatana. Joo. 3 pisteen vihje, ensimmäinen henkilö. Syntyi 24. joulukuuta 1943 Helsingissä. Joulupukki.
Sama syntymä. Tai siis, ei varmaan. Mulla vaan tuli joulupukki. No ei se ole silti. Ei ole joulupukki, okei. Okay. Kahden pisteen vihje. Tästä puhetyylistäänkin tunnetusta henkilöstä tuli vuonna 2000 Suomen ensimmäinen jokin. Sano uudestaan, nyt vittu mä aloin miettimään. Tästä puhetyylistäänkin tunnetusta henkilöstä tuli vuonna 2000 Suomen ensimmäinen joku. 1943 syntynyt. Eli se olisi nyt 80, melkein 90. Ketä vittu se olisi? Puhetyylistä. Spere Pasanen. No ei, mut hyvä varmaan. Vittu. Ja yhden pisteen vihje. Pentti Arajärven puoliso, jonka seuraajaksi valittiin vuonna 2012 jo edesmenneen lennukoiran omistaja. Sauli Niinistö. Vittu arvasin, että se olisi. Tarja Halonen. Kyllä. Oikein. Sori, piti sanoa Tarja Halonen. Mä niin. Leikataan. Saatko pisteen? Saat sä pisteen. Eli 9 pistettä. Joo. 4 pistettä tarvitsen. Vittu, toinen. Tarja Halonen on vanha jo. No niin on. Joo. Vittu kuin hullu. Niin. Toinen henkilö. Kolmas piste. Siis 3 pisteen vihje. Vittu, 3 pisteen vihje. Tämä vaikutusvaltainen henkilö oli ammatiltaan muun muassa puuseppä sekä rabbi. Mikä se toinen on? Rabbi. Mitä se tarkoittaa? Se on rabbi. Puuseppä ja rabbi. Se ei voi olla vesku, koska vesku oli kaikkea muuta. Vaikutusvaltainen henkilö. Niin vaikutusvaltainen. Urho Kekkonen. Ei. Tämä on varmaan Hitleri. Siis. No niin. 2 pisteen vihje. Mel Gibson näytteli kyseistä herraa vuonna 2004 julkaistussa ja 3 Oscar-ehdokkuutta saaneessa elokuvassa. Vittu. Vaikutusvaltainen. Obama. Mel Gibson näytteli. Tajusit sen liian myöhemmin. Ei vittu. Ei saatana. Oi oi. No, yhden pisteen vihje. Maailman luetuimman kirjan päähenkilö, jonka olemassaolosta väitellään vielä tänäkin päivänä. Mitä? Maailman luetuimman kirjan päähenkilö, jonka olemassaolosta väitellään vielä tänäkin päivänä. Ei vittu, mun pää ei toimi tämmöisessä. Tunnetuin henkilö. Mikä kirja? Tai siis mikä tyyppi? Mikä on maailman luetuin kirja? Aakkonen. Kuka toi tyyppi voisi olla? 2004 se Oscar. Haluatko mulla nää kaikki uudestaan? Ja kyllä mä muistan sen, että Mel Gibson näytteli. Mikä se toinen piste oli? No se. Mikä oli 3. piste? Vaikutusvaltainen henkilö, joka oli ammatiltaan muun muassa puuseppä sekä rabbi. Mikä oli viimeinen? Maailman luetuimman kirjan päähenkilö, jonka olemassaolosta väitellään vielä tänäkin päivänä. Eli sen tyypin olemassaolossa? Hmm. Eli sitä ei tiedä, onko se olemassa? Siitä väitellään. Mikä vittu? Onko se ihminen? No. Miten se voi olla ihminen sitten sielläkin? Vittu, Jeesus. Sieltähän se tulee. Vittu, kyllä. Ei olisi pitänyt vähän rakentaa enää, mitä vittua. Oikeesti. Yksi ihminen, kenen vittu. Ei vittu, mä oon tyhmä. Ja Raamattuhan se on se luetuin kirja. Voi vittu. Ei saatana, mä oon tyhmä. No. Tosta olisi pitänyt jo tietää. Mut tiedätkö, kun sä ajattelet ihan kaikkea muuta, et niinku sinne niin. Päinkään. Juu, ei se niinku se, toi vaan kuulostaa ihan vitu oudolta ja hebrealta. Niin, no totta kai sitten, kun tietää. Niin. Eli sain yhden pisteen. Saat sä tosta. On tosulta nyt puuttuu. Mut puuttuu 3 pistettä. Voi vittu. No. No, katsotaan. Joo, viimeinen. Viimeinen. 3 pisteen vihje. Haki Kuvataideakatemiaan 2 tuloksetta ja päätyi pummiksi nukkuen puiston penkeillä ja syöden soppajonoissa. Saanko pinkin? Täällä viimeisen kysymyksen vihjeen. No. Onko se ulkomaalainen vai suomalainen? Ulkomaalainen.
Pitäisikö, nyt kun sä kysyit ton, niin toi toisen pisteen vihje on, pitäisikö mun liittää se tuohon kolmeen? Joo, liitä. Okei. Okay. Armoa. Kolmen pisteen vihjeeseen vielä kuuluu, että Itävallassa syntynyt poliitikko. Hitler. Oikein. Se on oikein. Onko? Se on oikein. Mä heitin silloin yhdessä vaiheessa Hitler, kun sä olet Hitler. Onko oikein? No, no. Eli pääsikö mä läpi? No, pääsin. Joo, pääsit. Mä... Vähän... Eli ei rangaistusta. No ei rangaistusta. Vähän rimaa hipoon, kyllä. Yhden pisteen vihjeys on ollut, että aloitti toisen maailmansodan. Tappa 17 miljoonaa. Niin, eipä ole paljon vaihtoehtoja. Sieltä olisi mun vittu joku James Bond. Mä meinasin sanoa siinä kolmen pisteen vihjeessä, niin Osamapin Laden. Mutta en mä voi vittu sanoa, koska mä en halua nyt kustaa tota. Hei, hyvin tiedetty. No en mä nyt tiedä. Hyviä arvauksia. Oli, ja arvauksia oli. Niitä oli. Niitä oli. Enemmän kuin tietoa. Niin. Mutta pääsin läpi. Pääsit rimaa hipoa. Just ja just. Ensi kerralla sitten on taas lisää kategorioita, jos niin tahdot. Joo, kyllä tahdon. Joo. Toimaa. Hei! Tahdon voittaa. Ei rangaistu sulla. Kiitos kun katsoit. Muista tilata ja tykätä, jos tykkäsit. Ja ensi kertaa. Voit sä jatkaa tähän Fintelligenssin biisi? Tahdon voimaa. Hei! Tahdon voittaa. Käy tilaa meidän kanava.